No niin, tervetuloa taas Moog Screencastiin. Laitetaan full screen moodi tästä ja katsotaanpas tänään hieman tollaista while toistolausetta. Viimeksi katsottiin semmoista while true muotoista toistolausetta, mutta katsotaanpa nyt semmoista whilea, mikä lopetetaan asettamalla sille whileille lopetusehto. Elikkä joo, aloitetaan nyt sillä, että kirjoitetaan toi while tuohon, se nyt on toi while true vielä. Tehdään semmonen ohjelma, joka tulostaa lukuja, sanotaan vaikkapa ykkösestä alkaen. Ja otetaan tuohon tommonen muuttuja luku, joka saa arvon 1. Ja laitetaan tänne whilen sisälle tämän luvun tulostus. Eli laitetaan noin tohon. Ja no nythän tässä ohjelmassa käy vielä vähän hassusti, jos tätä nyt ajetaan. Nimittäin tämähän ei lopu koskaan. Tämä while jää niin kuin ikuisesti pyörimään. Ja laitetaan tähän whileen tämmönen nyt lopetusehto. Sanotaan, että me halutaan toistaa niin kauan, kun luku on pienempi kuin 5. No mitä nyt tapahtuu? Jos me nyt tämä ohjelma ajetaan, niin kuin nähdään, sinne tulee ykköstä ikuisesti ja se ei näytä kauhean mukavalta. Lopetetaan. Eli suljetaan täältä näitä roskia. Eli kun ajetaan ohjelma, niin sinne vaan tulee ykköstä ja tuosta punaisesta napista saadaan keskeytetty tämä ikuinen silmukka. Eli ongelma on siinä, että tämä ehto on nyt koko ajan tosi. Luku on 1 ja luku pysyy pienempänä kuin 5. Niin miten me nyt tästä päästäisiin tästä ikuisesta toistosta, niin sanotaan, että täällä luku kasvaa. Eli luku saa uudeksi arvokseen luvun vanhan arvon plus 1. Ja nyt kun me kokeillaan tätä, niin huomataan, että joo, sehän toimikin varsin mukavasti. Se tulosti ensin 1, sitten 2, sitten 3, sitten 4. Ja sitten se lopetti. Miksi ei tulostunut 5? No sen takia, koska täällä kun luku saa arvon 5, niin tämä ehto ei ole enää tosi. 5 ei ole pienempi kuin 5, niin sen takia se menee tänne loppuun. Kirjoitetaan tänne tämmönen mukava lopetus. Eli sanotaan loppu ja luku nyt. Niin täältä kun nyt ajetaan tämä ohjelma, niin huomataan, että joo, se kun loppuu, niin luku on silloin 5. Eli se on tullut tästä ulos. Tämä ohjelmoijat usein tykkää tehdä tämän tämmöisellä samaa tarkoittavalla hieman lyhyemmällä komennolla, eli sanomalla vaan luku plus plus. Eli tämä luku plus tarkoittaa samaa kuin tämä luku on luku plus 1. Eli se tarkoittaa, että luvun arvo kasvaa 1. Ja taas kun ajetaan tämä, niin huomataan, että joo, näin se menee. Joo, täällä NetBeansissä on tämmöinen mukava ominaisuus, tämmöinen niin sanottu debuggeri, millä me voidaan katsoa, miten ohjelma, tai me voidaan sen debuggerin avulla suorittaa ohjelmaa askel kerrallaan. Katsotaanpa sitä. Tätä nyt ei tarvitse vielä osata itse käyttää, opetellaan kyllä, mutta katsotaan miten käy. Me laitettiin tonne tuommoinen ihmeellinen punainen piste ja nyt se ohjelma käynnistyi ja tää tuli vihreäksi tämän punaisen pisteen kohdalta. Ja joo, tää tarkoittaa sitä, että tämä ohjelma on nyt lähtenyt tälleen debuggausmoodissa, eli
askeltain suorittaen menemään eteenpäin ja se pysähtyi tuohon punaisen pisteen kohdalla. No, mä painan täältä F8, niin se etenee. Ja nyt me huomataan, että nyt se meni tälle riville. Niin nyt tänne alas, täällä on variables, eli tänne tulee näkyviin kaikki muuttujat, mitä tällä ohjelmalla on. Ja siellä on muuttuja luku, niin kuin huomataan tuossa, joo. Siellä on muuttuja luku, minkä tyyppi on kokonaisluku. Ja sen arvo on 1. Eli just niin kuin me täällä sanottiin, että luku on 1, niin tänne se tulee. No nyt edetään askel kerrallaan. Nyt se meni tonne whileen. Nyt se tulostaa sen ruudulle. Ja nyt se sanoo luku plus plus, niin katota. Muuttujan lukuarvo kasvoi 2. Eli while se suoritti tämän kerran ja nyt se palaa tänne takaisin tähän whilein alkuun. Se tekee tuon vertailun. Koska luku on 2, niin tämä ehto on tosi. Se menee tänne. Se tulostaa sen ruudulle. Tulostus nähdään itse asiassa tuolta, jos halutaan. Ja taas luku kasvaa 1. Jes, se on 3. Ja toisto jatkuu. Tulostuu ruudulle. Ja taas luku kasvaa 1. Ollaan täällä. Tulostuu ruudulle. Luku kasvaa 1. Nyt luku on 5. Ja nyt tulee tämä vertailu. Ja koska vertailuehto ei ole enää tosi, 5 ei ole pienempi kuin 5, hypätään pois toistosta. Ja luvun arvo on edelleen 5 ja se tulostaa sen ruudulle. Näin. Tätä debuggeria yleensä käytetään virheen jäljitykseen, mutta se voi joskus olla hyvä tämmöinen keino, millä voi itse katsella, että mitä siellä ohjelman sisällä tarkalleen ottaen tapahtuukaan. No niin, palataan asiaan jälleen seuraavassa osassa.